Huimaus on todella yleinen oire vastaanottotyössä ja taustalla voi olla todella moninaisia syitä, jotka aiheuttaa huimausta. Esimerkiksi kaularanka. Miten ihmeessä kaularanka voi aiheuttaa huimausta ja mitä tämmöiselle haasteelle tulisi tehdä? No jos aihe kiinnostaa, niin tämä video on juurikin sulle. Lähdetäänpä alkuun liikenteisen tasapainon perusteista. Jos mietitään ansainnon ylläpitoa, niin tähän tarvitaan uhreasti viestitietoa meidän silmiltä, korvien tasapainoelimiltä sekä meidän elimistön proprioseptisilta rakenteilta. Näiden informaatioiden kautta aivot muodostaa kuvan siitä, millä tavalla ja miten me olemme tilassa. Kalarangan 7 nika on tukemassa erittäin sivistynyt verkosto lihaksia ja jänteitä, jotka toimivat harmoniassa antamassa tukea ja tekemässä liikettä. Erityisesti suboccipitaalilihakset, eli aivan yläniskan seudussa olevat lihakset, sisältää aivan tolkuttoman paljon erilaisia reseptoreita verrattuna esimerkiksi alaselän lihaksiin. Nämä reseptorit antaa tietoa aivoille esimerkiksi nivelten kulmista, lihasten liikelaajuuksista, lihasvoiman määrästä, ja tähän tietoa aivot yhdistää meidän silmien ja korvien tasapainoelinten kautta tulevaa viestitietoa. Jos kaikki on kunnossa, niin tuolloin me saadaan pidettyä hyvin tasapaino, asento ja koordinoidut liikkeet. Jos meillä kuitenkin nämä reseptorit antavat jatkuvasti poikkeavaa tietoa, niin tuolloin aivojen tulkinta siitä, miten me olemme tilassa, saattaa alkaa muuttua. Tässä esimerkki haukasta. Mieti, kuinka tarkasti pää pysyy paikallaan, vaikka haukan vartalo elää eri liikkeissä. Järisyttävä, hienostunut, monimutkainen järjestelmä. Jos kuitenkin toiminta alkaa tulemaan häiriötä, niin tuolla asiakas saattaa tuntea oireensa huimauksena, epätasapainona tai vaikka vaikeutena koordinoida liikettä. Ja tällä saattaa olla joskus suurikin vaikutus yksilön elämänlaatuun. Kun asiakasta lähdetään haastattelemaan, niin tuolloin pitää saada tärkeät tiedot oireilualusta, kestosta ja huimauksen luonteesta. Tämän lisäksi on tärkeää tiedä, että onko asiakkaalla vammoja tai muita aikaisempia kaularankahaasteita taustalla. Fyysisessä tutkimassa koetetaan löytää tuki- ja liikuntaelimistön liikerajoituksia tai toimintahäiriöitä, jotka saattavat olla myötä vaikuttamassa asiakkaan kokemaan oireisiin. Erityisesti sormilla tutkiessa aristavat rakenteet, rajoittuneet liikelaajuvet ja lihasheikkovet saattaa myös tuoda oma lusikkansa soppaa. Tämän jälkeen sensomotoriset testit selvittää, miten asiakas pystyy suoriutumaan liikkeistä ja pitämään tasapainoa yllä. Jos olet kokenut jossain vaiheessa voimakasta huimausta sekä yläniskan juntturaa, niin kommentoi ehdottomasti alle. Ja jos haluat jatkossa saada tietoa ergonomiaan ja terveyteen liittyen, niin tilaa ihmeessä kanava. Ja ehdottomasti linkki tutuillesi, jos haasteita kaveripiirissä on läsnä. Miten tai millä testillä voidaan erotella sitten kaularankaperäinen huimaus esimerkiksi hyvänlaatuisesta asentohuimauksesta? Parhaat erottavat testit hyvänlaatuisen asentohuimaukseen on Dix-Hallbergin testi sekä supine head roll. Lisää matskua hyvänlaatuisesta asentohuimauksesta saat ylälajan kortista ja alla videon kuvauksessa on linkki kyseiseen videoon. No mitkä sitten on hyviä testejä kaularankaperäisen huimauksen selvittelyyn anamneesin eli haastattelun ja manuaalisen tutkimisen jälkeen? Jos mietitään kaularankaperäistä huimausta ja hyvänlaatuista asentohuimausta, niin näitä kahta saadaan eroteltua 2014 vuoden artikkelin mukaan Cervical Joint Position Error-testillä sekä Cervical Torsio-testillä. Tässä tutkimuksessa kaularankaperäisen huimauksen omaavat asiakkaat koki enemmän humalaan verrattavaa tunnetta tai kevytpäisyyttä. Heillä oli enemmän arkuuksia yläniskan alueilla sekä enemmän virheitä myöskin siinä JPE-testissä. 2022 tehty artikkeli komppaa myös kovasti sitä cervical torsio-testiä ja ehdottaa, että manuaalinen terapia on erittäin hyvä hoitomuoto kaularankaperäiseen huimaukseen, mutta tämän lisäksi tulee myös tehdä reeniä. Jos haluat videon siitä cervical joint position error tai cervical torsio-testistä, niin laita kommentti alle, niin mä sen teen. Kokeilepa vielä muuten tämmöistä jännää juttua. Ota ryhdikäs asento. Aseta sormi pään keskilinjassa alaspäin sinne niskarusettiin. Siirry sitä parin sormen leveyttä korvaa kohti. Pidä sormen kärjillä hyvin hento kosketus ihon pinnassa, kun silmät ovat kiinni, ja lähde sen jälkeen liikuttelemaan silmiäsi ylös tai alas, sivulta sivulle tai vaikka ympyrää kellotaulusuuntaisesti tai vastakkaiseen kiertoon. Aistitko mitään jännitystä sormissasi, kun pelkästään silmät liikkuu, kun se silmät on kiinni? No milloin pitää kääntyä lääkärin puolelle, jos huimuksen lisäksi alkaa tulemaan muitakin oireiluja? Tässä on 7D2N oireet, jotka ohjaavat hieman sitä kuviota. Eli jos sinulla on oireilua, jossa esiintyy muun muassa huimauksen lisäksi. Äkillistä tajunnanmenetystä, kaksoiskuvia, nielemisen häiriöitä, puheentuoton häiriöitä, kasvojen poikkeavaa kosketustuntoa, hengenahdistusta, silmävärvettä tai voimakasta pahoinvointia. Tässähän vekkurina on sitten se, että eka D on dizziness, eli huimaus, joten tämän kohdalla en vielä lääkärin puoleen kääntyisi, jos oireilu haittaa, sitä saadaan vähentymään. Jos kuitenkin oireilut lähtee äkillisesti lisääntymään, niin ainoa oikea paikka on tuolla lääkärin vastaanotto.
No minkälainen on sitten sen kallisrankaperäisen huimausasiakkaan fysioterapia? Se voi sisältää esimerkiksi manuaalisia tekniikoita, mobilisointia tai manipulointia, jolloin tarkoituksena on lisätä liikeleutta näissä huonosti liikkuvissa rakenteissa. Tämä saattoi olla lihaskirjoiden vähentämistä, jolloin kipu olisi maltillisempaa tai lihakset pääsevät paremmin rauhoittumaan, jos ne ovat olleet todella tiukassa puristuksessa ja pitkään. Asentotunnon harjoittelu on erittäin tärkeää, jolloin asiakas oppii kontrolloimaan kaulan liikettä paremmin. Jos kärsit vaivasta, niin menet terveyshuoltoalan ammattilaiselle, joka ymmärtää ja osaa kaularengan manuaalisesti tutkia. Jos kaipaat vinkkejä siihen, että miten saat yläniskan lihaskireyksiä helpotettua, niin tässä on suositusvideo siihen. Terveyden soittolistalta löydät myös hyvänlaatuisen asentohuimauksen, joten se kannattaa ehdottomasti käydä kurkkaamassa. Kiitoksia ajasta ja nähdäänpä taas seuraavassa.